siihen aikaan kun ei sähkö ole, niin eläisivät vielä, niin ne käännäisivät kylkiä useamman kertaa hauras, kun kierräisivät täällä jo sähkö joka torpaisu. Et nyt ollaan Rantlan pihalla ja Surajärvi on tosa sitten sähkö. Me kierrettiin ympäri tuolla järven takka ja en mä tiedä onko täällä mitään muut silmavit, mutta tosa tää eräs on nyt taas sit tuo vanha naveto, kivinaveto niin selmyksen vielä jäljelle, jos niistä otetaan vähän. Juu, ja se Oskaru kanssa, tässä on Rantla vanhan naveton seinät pystyt siellä. Se on ollut kivinavet siihen aikaan ja niin kuin näkyy ja puuosa tietysti ylävuosu. Oskarista sen verran, että Oskar on tunnettu oikein semmoinen erikoisen rauhallinen mies. Oikein erikoisen rauhallinen mies, kun tuolla on joskus tappursuul ja oltiin tappurissa siinä. Salpuukunnalla on semmoinen yhteinen tappuri ja moottor, kun ostettiin joskus porukka. Ja siis moottorikorttelista meni joku kipeä ton luulin katon päälle, mutta siinä on ollut kato ja se on aika tavalla märkä. Juu, ja joku tuli sanomaan, että niin tuuli katokin palaa ja Oskar tuli katsomaan sitä ja työmies tuusasi. Sanois oikein rauhallisesti, että menkää tippoja hakemaan järvestä vettä. Mut siinä vaiheessa Oskarinkin hermot, että sitten sanoisi oikein vähän semmoisen pausetärön, mut menkää vähän pian nyt! Että kyllä Oskarinkin sit joskus kiirutuu, mut ei se yleensä kiirut sitä mitään. Oikein mukavat mies kaikki tuo. Ja hyvää aamua. Josta Issojärvi sit näkyy. Sitä Issojärvi nyt näkyy, mut silloin ei ollut näin paljon muita näkyy. Nyt on kaunis näkymä tuossa käytävässä noin, mut silloin näys kauttaalta tässä on kaljo olivat tuossa ja pahattikin aina Rantlan kaljolla olla ja tämä puu on näin kauheasti tuossa kasvanut, mutta se on hyvin kaunis näkyy silloin kun täältä on aika korkki paikka ja näyt on noin ylös ja mut tuossa näkyy nyt kaunis pala, oikein erittäin kaunis pala Issojärvi. Joo. Juu, tämmönen on nyt sit Isojärven näkymät tässä ja ne olivat joskus kaunis ja kaunis näkyy olevan nytkin on 3 joutset puitua. 4 joutset näkyy olevan, kun tuutte laskemaan tuo, mutta ei kamera ole niin varmasti tuo niin kaukka. 5 joutset näkyy ja 6 joutset mä näen. Ne näkyy olevan kaiken lisäksi laulujoutseni ja se on muutama. Koetet. Joo, siellä on nyt tämä niin oikeastaan tämän yksi kohokohta tässä filmauskierroksella, kun tuossa 6 laulujoutset on tuolla. Ne on nimenomaan laulujoutseni, kun niillä on nuo suorat kaulat souttavat ja ne on muuttomatkalla. Se on pysähtynyt huilaskelemaan tähän ja tässä on ennenkin ollut laulujoutseni todettu muun muassa, kun mä kävin Antolaheimon huvilalla joskus kerran siltä tavalla, että on jäät järven päällä vielä, niin me laskettiin Heimon kanssa, että siinä on 40 laulujoutset tuossa jäällä keskellä järvi, kun Kiikarinnassa katsottiin. Ne olivat silloin pohjoisen menossa, mutta nyt ne on pohjoisesta tulos pois. Kuuluisi Linnu Yrjö Kokon kirjasta, nimenomaan, jonka nimi on Laulujoutsen. Ultima Tuulen lintu. Vastarannalla näkyy sitä nykyaikaa, kun sitä huvila-asutusta on. Täällä on 200 huvila tämä järven ympäri tullut ja silloin on tosiaan 3, kun mä olen lapsen tämä järven rannalla ollut. Muuta semmenkin mieleen, niin kun täällä Rantlarannassa olla ja katota ja tuossa vasemmalla suunnalla on ruskakoivu paljon kasva tuossa, niin siinä on Kaukonkari-niminen paikka ja siellä on Manulan papa vanha huvila. Hän on tehnyt sen huvila ja sitten hänellä on mallassaun siellä ja hän on semmonen itse oppinut eläinlääkärikin Lapissa ja joskus kun Manulan papa tuli täältä hakemaan
maito täältä Rantlan torpasta ja täällä oli jostain muualta tullut vieraisit ja Oskarilla oli semmoisen luonikka puheen kanssa ja Manula tuli Ruuhen kanssa tuolta ja oli ihan ilkialasta, ei riappuakaan ollut päällä ja ne vieraat katos vähän loukun näköisesti. Ja kysyivät Oskar, että mikä tommonen mies on, että onko se joku hulku, se tän ilkialasten tulee. Oskar vastasi niin rauhallisesti, en minä hänen järjestästä, mutta pitäjä ainoa eläinlääkäri on. Et kaikki tämmöisiä täällä on sattunut tämänkin järven rannalla. Ei sitä Manulla sauna enää missä näy. Sehän tästä vaan tuon vasemmalla aikana, koska aikana on ruskakoivuja päin, kun tuossa niin ei siinä sauna enää näy, mutta se on se kaupunkari. Vielä vaan, paljon vielä, oikein paljon vielä. Vielä vaan. Niin pitäisi oppimaan ottamaan jostain. Vieläkin täytyisi tuossa, kun noita huviloja lipputankoja näkyy. Siinä on kaukonkari. Joo, oikein Manulan papasen näköhän vanhisant sit joo, niin hän jättää laikkatas ja hänellä on hyviä kavereita ja tek malttain tuolla saunassa. Mut sauno hajotet jo siinä paikassa on jo jonkun huvila. Ei täällä enää mitään vanhaa semmoista näy, kun jossain tuolla hyvin vähän ja nekin on suurin osa Raunion joettua. Se putosi johonkin, mut niin se on. Yksi homeen putosi johonkin, mut en tiedä vaan mihin meni, mut Mitä mun niin kyllä mulla komennossa ei laittaa. se on pakko vittää. Mä olen tänäpä niin paljon. No, oot Suomeen sit jos et saa jostain. Tää voi ihan hyvin. Kyllä se tossa olis se mitä mä tarkoitan, mut toi sitä pois. Mut ei se oo semmoinen. Voi olla. Mikä tässä kopaatko ne valikoivat? Ei. Se vakkasina. Tuokemukko se on sit joo maan. Tämä on kumminkin sen puolen. Ja tuokki on, mutta se on niin suskia pieni. Mä heitän sitten taas pauhasta. Tuli hiukan ämpäin. No niin, nyt rupee kierros päättymään ja kaikki päättyy tämän talon kohdaus. Tämä on Välilän talon nykyään omistavat Eila ja Arvo Välilä. Ja he eivät asu enää täällä, vaikka näin tavattoman hieno rakennus täällä ja hyvä kunnos kaikki. Se ovat rakentanut Lapin kirkonkylän uuden rakennuksen. Ja tämä on ollut alun perin Luotosen suvulla. Luotosen Vihtori mä olen tuntenut ja Luotosen Arvo, mikä on Lapissa joskus polkupyöräilijät pajapit. Mutta heidän isä, näiden poikkaan isä on tämän talon, tämän Rustan alun perin. Ja sitten Luotosen Vihtori on tässä ollut seuraava isäntä. Ja sitten tämän on meinannut ostaa välillä joku muu, mutta sillä ei ollut rahaa. Ja sitten Rintasen Vihtori osti tämän paikan ja raivasi tämän tavattoman hyvän kunto jo aikana. Ja Vihtori jätti taas tämän väliläläisillä, Eila on Rintasen tyttäriä. Ja tässä on ollut siihen aikaan, kun mä olen Turajärvessä asunut, niin toisinpäin rakennus, asunrakennus, tämä on Välilän rakentama tämä nykyinen rakennus. Että tuo omenpuu oli vaan pihapuolella tuolla. Ja navetto on tässä niin kuin nytkin, mutta se on paljon pienempi silloin, että Rintanen korjasi sen kaikki. Tämmönen on Välilän paikkansa ja niin, on yksi niistä paikoista, kun on paljon tehty työtä. Tämä on alun perin ollut hyvin pien paikka. Tosamäessä, kun ton päin katsotaan, ruvetaan kääntymään tän päin, niin siinä on Santrannan paikka. Santranna Sofi miehen kanssa on asunut siinä. Ja esimerkiksi tuo Nuurkuus, niin
se on ollut niin kauan kun mä muistan tommonen samanlainen. Mutta tuossa kun tuo Ovenpuun käkkärö, niin siitä hiukan yläpuolella, siinä on Santrana asuinrakennus. Ja tuo kellarikin mikä tuossa on, niin se on Santrana vanha kellari. Se on nykyään välillä arvon kellari. Rintanen osti sen. Silloin kun Santrana sopi lakas paikka pitämässä ja lähtää pois, niin Rintanen osti tämän Santranan paikan sit kanssa. Ja sai sit jo semmosen niisolois ajatellen melko elinkelpoiset maapaikan tän ja raivas ja teki valtavasti töitä täällä ja tauttavan he sit täällä liivää. Heillä on 3 lasta, Eira, vanhin tytär, on Turussa asumassa, siis rintaselaiset, ja sit Eila, tämä keskimmäinen tytär, hän omistaa miehen kanssa tämän paikan, ja Elvi nuoriusikka asuu Raumalla. On lesken siellä, hänen mies on kuollut. Tuo tie, mikä tuossa peltoi välissä, lähket on alaspäin menemään, se menee sinne Suojaman torppa, mistä tämä kierros on aloitettu. Ja ihan tarkka mä en tiedä semmoista tapausta silloin kun Luotosen Vihtorin yksi veli ja se isä ovat ollut, että onko se lato ollut tuolla peltoin metäsyrjässä tai joku vanha taru kertoo, että se on tuossa tievieressä. Mut kumminkin he olivat siinä lattohon mennyt kun he oli jossain töissä ollut, heinätöissä todennäköisesti, niin he olivat mennyt sareet pakkohon ja siihen aikaan se on pirtuaikakauten ja niin siihen aikaan on sit tullut joku nimeltä mainitsematon henkilö pirtukanistereiden kanssa ja jutellut heidän kanssa tuossa siinä laron luukun suussa. Ei sillä ollut mitään oveilarossa, kun semmosen luuku oli vaan. Mutta se pirtonkuljettaja on jatkanut matkata ja vähän matkan päästä Salama löysi se latto ja tapoi tämä Luotosen ja sen yhden pojankin. Että semmoista murherakerjoja täälläkin on eletty. Tuo kaikki kauemmainen pelto, kun tuolla näkyy, mikä on semmonen vihreä, niin se on joskus kuulunut Suojaman torppahan, että välillä on se nostanut sit niin Pause Ilmarin, kun hän on isännäksi tästä tullut, niin hän on tehnyt jotain kaupoja, se on liitetty niin sitten tähän välillä torppahan kanssa. Ja nyt tämä kierros alkaa olla sit melko lailla päätöksessä niin Turajärvi on tuolla takan ja Turajärvi on ympärkierre. Ja olen ihan varmasti, että ainakin selostajan puolesta on saattanut tähän filmiin tullut jonkun kaltaisesti virhejäkin, mutta ne ei ole tullut millään tavalla tarkoituksella. Ne on tullut enemmän tietämättömyys, mutta uskoisin, että pääpiirtein, mitä mä olen tähän yrittänyt selostaa, niin ne on osapuilleen totta. Jos nyt on joku semmonen esimerkiksi torpan omistaja jäänyt pois välissä, kuka on jonkun torpan omistaja, kuka on ollut isäntä, niin mulla ei ole niistä ollut tieto, mutta tämä pääasi kumminkin, että Turajärvi on ympäri kierretty ja tallennettu nämä vielä vanhat torpat ja niiden paikat ja niiden historiat suurin piirtein tähän filmiin, niin tämä on nyt sitten tältä tavalla toteutettu. Mä olen koittanut kertoa parhaan ja mä olen Jorma Viertola ja olen asunut täällä Turajärven rannassa, sen tähden mä sit olen tässä niinku mukaan kertomassa näitä loppuun. Ja voi mun nimeä.